Mä en muista mikä tää oli. Yks tää sellai samalla kuin se Diamond Story tai joku tälle. Saman tyylinen jo. Kamera tää vaan koska voi. Kyllä tää nyt on varmaan. No niin, tää on tää tiara paska, joo. Jep. Sehän oli jossain kohtaa, tän pystyy vaan tyyli juoksee sinne, kun ei ole tai tän safeen. Ai että tuli harrastettu sitä, kun pystyy vaan juoksen läpi. Flättää siellä ihan purkkaa tossa. Niin, Fläri vetää vähän purkaa. Se onkin vaan nuuskaa, mitä se pureskelee. Mietin. Nuuskapuekka. No niin, siis mietin nytte. Jauhaa vaan tupakkaa suussa sille. Perus venäläinen. Perus venäläinen nimi. Lad. Niin, sekin vielä. Venäläinen lad. Lad. Vieläpä vähän rediä ehkä vähän. Ai vittu, aina unohan tässä pitää panna rediä. Fug. Fug. Ihan vähän vaan sitä rediä sieltä. Go fast. Go fast. Joo, me menen vaan Chrisonin perässä. Noni, kat... Tuolla oli yksi. Ai. Mä menen Valtikin perässä. Jees. Tässä on kamera ja Sara. Onks tässä enemmän muuten vartioita tässä Deadmissä? Neljä enemmän. Neljä enemmän? Siis plus neljä. Siis tuolla on muutamat ne poliisit, mut niistä ei tuu mitään. Mä en uskalla kävellä tosta ohi. No niin, häivy vittuu, saatana. Se ei vissi lähe sit koskaan, se pitää ampua. Mä hoidan sen nyt, kun toi menee tosta pois. Just sitä mä oon otettu, yksi toinen lähtee pois. No. Sitten Chris tulee vaan Chrison ja ampuu ton toisen. Ja sitten... Damn hits, damn hits. Not even close. Mä en muista, onko tuolla sisällä sit vielä yksi tyyppi, joka liikkuu edestakasi, että sen voi päkätä, mutta tai yhteitä, se on viilas kuitenkin. Valtikello tuolla sekuntipäkkä, se vaatii äkkiä sinne pussiin menoksi. Kyllä vittu. Kyllä näkee. No kamera tuolla vittu. Saas tätä kameroita täältä. Ammut siihen se vartija siitä. Noin. On valmiina, sieltä voi tulla toinen tyyppi. Joo. Se on kolmas jo sitten. Jep. Mut ei tässä oo enää mun mielestä kuin tyyli yksi. Yritän hetki sen sitä kameroilla. Että millä sitä setelinipulossa se tullaan. Heilmi. Kui saatana, et niin säkee. Laitan grillin jo tohon. Mulla on silent grillin. No, täälläkin on toinen grillit. Pihalla kävelee joku, mutta se ei nyt ei haittaa vielä. Kunhan se ei mene tänne kujille. Se on ihan kujaa. Onks kamerat muka... Niin, on vissiin kamerat on down vissiin, jos... Yks kamera... Meni kattoo tuon kameraa, nyt ei vaan ottaisin ikkunan aseet kädessä maskittaessa suoraan. Sius legit. Onks siellä yks vaihtia, koska me voitais pölyttää. Mä en ainakaan löytänyt. Että en miekään löytänyt. Mä käyn ihan sata varma. Laittaako ECM ja menee tonne? Pitää kattaa siellä, onko siellä pihalla niitä, koska tota... Juu, en mene kyllä kurkki yhtään tuonne etuupihalla. Se äsken käveli nyt tän yksi, joten se tässä saman tien. Että jos joku menee pihalle, muut hoitaa sen sisällä down. Mä voin hoitaa ulkopuolella. No, mulla on nyt vitusti okay, näitä nippusiteitä, niin... Okei. Okay. Valtek, kuka heittää ECM? Joku joku kävelee just tästä näin. Oh shit. Vähän näki Chrisonia. Juu. Täällä olisi tota toinen save, et sä laittaa tää drilli. Se saa myöhemminkin laitettu. Jep. Heittääks me ECM ja lähetään sisään? Vittu speedrun meni perselleen, kun tätä drilli laitettu tänne. Turesta. Hei, laitaanko me ECM? Joo. Mä laitan. Valtikalla. Laitat se jo. Jep. Mä mistä cancelas. Nyt lähtee. Tarvitsee ulos apua. Ei. Grilli meni paskassa, niin se voi korjata kohta. Saadaan vaan nää down.
Mä en muutama tietyt tyypit. Mä tuun hoitaa ne, mä nippusin tänne. Minulla on vielä parit. Siinä on joku, mitä vittua? Monta tässä on ne tota... Niinku monta tässä pitää olla se... Niin Jere tuu siis totta näin kaikki muu. Joo, mä tuun ottaa. Tänne näin. Tänne näin poika. Mä me laittaa tän toiseenkin tänne. Koska jos se tie jäi tossa toisessa. Voiko siellä pihalla enää kävellä lössiä? Mun mielestä sen voi muuta. Ehkä yksi. Yksi tai kaksi. Mä kattelen ulkoa. Täällä on kaikki jo mennyt täältä, en mä voi ottaa mitään tätä irtopaskaa. Siinä on pari. Siellä on yksi. Onko se mappi ulkopuolella? On. Se on dead. Mä otan nää. Ja tuossa on yksi vielä pallissa. Juttu. On joo. Joo, okei. Okay. Nice. Valtik. Mitä se on? Noniin, ei tääkään sen vaikeampi ollu. Tää on 20 sekuntia tää toinen, niin se on down. Vai onks siellä on se nimi, otetaan noin kaikki. What? No tähän just tuli tähän poran kohdassa. Mie voi sit on, mie voi sit ossa, mie voi sit ossa ja vielä. Mulla on itelläki. Okei. Tää on tyhjä tää toinen. No, eli se on siinä toisessa. Laadia. Se on joku musta boksi, mitä sitä ei voi hiplata. Onks täällä jotain irtopaskaa? Täällä on näitä paketseja, mitä voi käydä. Aivan. Kerätään paketteja. Paketteja. Nyt kun Jehe hyötyy vielä niistä. Mitä? Se on muuten. Yellow Bull. Mistä on sama expaa vissi? Sit saa expaa ja sit sä saat... Sit kun sä saat tietyn verhän tiettyjä paketteja, niin sä saat modeja. Ihan ilmatteeks. Ei tä... Sit niitä ei tarvi kainilla eikä minkään tällässä systeemin kautta. You know. Yeah. We're running out of time. Mistä? Mikä vitun kiire tässä nyt on? Mulla tuli vaan teksti, että niinku... Get the tiara, mitä bla bla. Joo. Jokaisella vähän tulee erilainen laini tossa. Ainakin siinä GoBankissa, kun joku soittaa, niin jollekin tulee ihan erilaista lainia ja toisaalta tulee jotain muuta. Haks. Onko täällä missä lisää niitä vitun paketteja? Hätäsettiin niitä. Ne on välillä niin hyvin piilotettu joissain kentässä tollaan. Olis mulla vielä puuttu kolme tai ne kaksi vai mitä se on? Kolme tai kaksi. Ah, tossa on yksi. Oven takana oli yksi. Nyt on kolme. Kaksi, koska takana taisi ottaa yhden. Keltaisen joo. Juu. Se ei sattu ottaa yli samaan aikaan, niin se... Tekee ensin. Tää on ruumis keskellä katua, niinku pussissa, mutta... Joskus tuolla ikkunalla on joku kattomassa. Tällä Jep. kertaa ei ollut. Missä ikkunalla? Täällä kujalla. Joo. Yksi sama ikkuna, missä saattaa olla joskus. Legit. Onko kukaan löytänyt tiaraa vielä? No ei, vittu porataan sitä just missä se on. Onko sä löytänyt vieläkään? Vittu homoika. Vittu, pitäis olla jo saatana, mun speedrunin ajatus on 9 minuuttia vittu. Niin. Meillä on niinku kohdallista. Saakeli kasuolikallekin pääsee nopeemmin. Tästä kasuolikallista tuli mieleen, kun kaatti Mikkosta. Mikko kasta resikutosta. Joo. Check one of the cases maybe. Hei, se on valmis. No, done. Se on rahaakin. Get the money. Tässä kätti ne paketti. Hei, tossa on paketti. Siinä on sikari. Yksi paketti jossa. On se vielä jostain. Pakko löytää. Yksi paketti. Ennen ylähe tässä on. Missäköhän se on? Sitä mäkin mietin. Mä en oikein tässä kentässä niitä paketteja hirveesti kattelee. Vähän onks sekin semmonen sikarituupi vai? Se voi olla. Se on sit semmonen ihan vitun pieni. No mä löysin äsken yhden sikarin. Ja katso missä toinen. Se voi olla sit... Hetkinen, onks tää muualla muuten pe... Mä löysin se.
Missä? Se on tässä ulkopuolella penki alla. Perkele, mä ei katoin siitä. Ei osunut vaan silmään sitten. School. Se on just kun ne sattuu olemaan sen verran vaaleissa. Mushroom. Wedding Crasher, joo. Nyt tuli, you have complete games mode courier assignment jotain. Jep. Eli nyt sä saat stuff. Offshore spending cash, joo, no, ei tullut niin paljon kuin nyt kuin toikki kelpas. Parempi kuin mitään. Toi on mun päiväpalkka. Kuinka paljon se muuta tekis vuodessa lasketa? Pihi juttu. Laitan enteen. Nyt mä laitan kultasen keskitien. Voi vittu, taas tollaan niinku maski ja materiaali. Oh shit. Katsotaan mitä mä saan. No, vähin. Yellow and blue. Sverje. Hei, älä nyt, mulla on jo heijasverje maski. Sitten kun mä löydän sen. Sess. Tässä. Siinä. Noin. Heijasverje, älä nyt,